No niin, hyvää torstai-iltapäivää kaikille siellä eetterien ääressä oleville ja tervetuloa tänne Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen rokotusohjelmayksikön verkkokoulutustilaisuuteen. Tätä tilaisuuttahan pystyy nyt sitten seuraamaan tässä ihan niin sanotusti livenä, mutta me muistutamme, että tilaisuus aina taltioidaan ja tallenteet tulevat sitten tänne THL:n rokottaminen sivuston materiaalipankkeihin. Ihan ensimmäisessä mä siis muistuttaisin sitä, että täältä meidän rokottaminen etusivulta pääsee sitten käymään katsomassa tätä kalenteria, eli rokottamisen liittyviä koulutuskalenteria, ja täältä rullaamalla sitä verkkosivua alaspäin, niin oikeasta leunasta löytyy koulutuskalenterimme. Ja siellä näkyy aina se seuraava koulutustilaisuus, mikä on tulossa, ja linkin kautta pääsee kaikkiin verkkokoulutuksiin, josta näkyy sitten sitä seuraavat verkkokoulutuksemme. Ja meillähän on näitä verkkokoulutuksia noin kerran kuukaudessa, ja nyt oikeastaan näette sitten tästä meidän verkkokoulutuskalenteristamme, että tämänkertaisen puutiaisaivotulehduksen ja TPE-rokotuksiin liittyvän koulutuksen jälkeen, niin itse asiassa huhtikuussa näyttäisi olevan aukko koulutuksissa. Mutta tämä johtuu siitä, että THL:n rokotusohjelmayksikkö ja infektiotautipuoli niin tekee tämmöisen koulutusyhteistyön jälleen kerran Filhan kanssa ja järjestää tartuntatautikurssin, joka on 7. päivä ja 8. päivä 4. eli huhtikuun alkupuolella. Ja myös sitä koulutustilaisuutta voidaan seurata ihan tällä lailla livenä. Myös se koulutustilaisuus taltioidaan kokonaan ja tulee sitten myöhemmin tänne meidän verkkokoulutus- ja ylipäätänsä pidettyjen koulutusten materiaaleihin. Ja sitten ihan pikkasen tämänpäiväisestä verkkokoulutustapahtumasta. Meillä on siis täällä tänään kaksi puhujaa. Ja ensimmäiseksi meillä Jussi Sane kertoo meille puutiaisaivotulehduksen muuttuvasta epidemiologiasta Suomessa. Ja sitten meidän asiantuntijalääkärimme Tuija Leino puhuu vielä, että kenelle se TPE-rokotus on tarpeen. Ja muistuttaisin tässä näin, että meillä tämän verkkokoulutuksen aikana niin voi lähettää kysymyksiä. Ja vaikka Niina Strömberg on tänään pois, niin minä tässä, joka olen ollut koko ajan äänessä, niin toimin nyt tämmöisenä varaniinana. Ja otan vastaan näitä kysymyksiä tekstiviestistä numeroon, joka näkyy siellä ohjelmasivulla. Ja sitten vielä tähän Niina Strömbergin THL:n sähköpostiosoitteeseen. Me pyrimme vastaamaan näihin kysymyksiin tässä tämän esitysten jälkeen ja poimimme sieltä semmoisia yleisemmin kysyttyjä asioita sitten siihen eetteriin näkyville. Sitten muistuttaisin vielä sellaisesta, että meillä aina tässä verkkokoulutuksen sivulla, missä esitellään se ohjelma, niin meillä on myös tämmöinen palautekyselylinkki. Ja siihen palautekyselyn linkkiä painamalla pääsee semmoisen hyvin lyhyen kyselykaavakkeeseen tästä verkkokoulutustapahtumasta. Ja tämän linkin kautta pystyy myös lähettämään meille aina toiveita tulevista koulutusaiheista. No niin, mutta sitten pidemmittä puheitta, niin me siirrymme itse tämän päivän aiheisiin. Ja Jussi alkaa kertoa meille sitten puutiaisaivotulehduksen epidemiologiasta Suomessa. Joo, no niin, tervetuloa omasta puolestani kanssa tähän tilaisuuteen. Tosiaan mä aloitan kertomalla vähän tästä taustoista ihan puutiaisaivotulehduksen ja sen aiheuttajaviruksesta ja sitten käydään vähän läpi sitä, mitä tässä viime vuosina on täällä tapahtunut epidemiologian suhteen. Eli TB-virus on tämmöinen niin sanottu flavivirus ja itse asiassa sama suku kuin nyt paljon puhetta herättynyt Zika-virus on tähän samaan sukuun kuuluva. Ja tätä on kolmea tyyppiä Suomessa, ylipäätänsä kolmea tyyppiä tätä virusta. Eurooppalaista, eli niin sanottua läntistä tyyppiä, sitten on siperialaista ja sitten tämmöistä kaukoiden tyyppiä. Ja Suomessa se esiintyy kahta näistä, eli eurooppalaista tyyppiä ja siperialaista tyyppiä, mutta ei tätä kaukoidean tyyppiä. Sitä esiintyy sitten etenkin tuolla Venäjällä. Tämä virus leviää pääsääntöisesti tämmöisten Ixodes-puutiaisten punkkien puremien välityksellä. Ja
Tämä tarttuu ihan muutamassa minuutissa punkin syljestä, eli tätä virusta on siinä syljessä, joten purematilanteessa se helposti pääsee tarttumaan. Toisin kuin borrelia-bakteeri muun muassa, jota myös nämä samat puutteet levittää, niin siinä menee paljon pidempään siinä tarttumisprosessissa. Ja näistä oireista lyhyesti tosiaan tämä puutteeseva tulehdus on tämmöinen kaksivaiheinen taudinkuvaltaan. Ja oireita nyt ylipäätänsä ilmenee arviolta 10-30% tartunnan saaneista. Ja tämä itämisaika vaihtelee aika paljon, ehkä keskimäärin noin viikon, mutta saattaa venyä ihan tuonne melkein kuukaudenkin pituiseksi. Ja mitä näihin oireisiin tulee, niin tämä ensivaihe on tämmöistä kuumeilua, epämääräistä pahoinvointia. Sitten tietysti siinä vaiheessa vaikea epäillä ja vaikea tietää, että mistä silloin on kysymys. Ja kestää ehkä noin viikon ja sitten loppuu useimmilla siihen. Mutta sitten tulee tämä niin kun se ongelma, mikä tähän liittyy, tähän tautiin, on tämä toinen vaihe. Ja siinä siis ehkä noin kolmasosa sairastuneista saa sitten varsinaisen aivotulehduksen. Ja siihen sitten liittyy oireita, kuten kuumetta, päänsärkyä, niskajäykkyyttä ja pahoinvointia ja muita neurologisia oireita. Mitä tulee sitten kuolleisuuteen, niin tässä puhutaan tästä eurooppalaisesta tyypistä, joka meillä nyt on pääosin täällä, niin siinä se on aika pieni. Ja näissä muissa tyypeissä sitten se on todennäköisesti isompi, tai tämä kuolleisuus on sitten isompi niissä. Mutta vaikka näihin ei usein kuole, niin kuitenkin sitten isolla osalla jää tämmöisiä merkittäviä jälkioireita, jotka vaikuttaa sitten ihan tämmöiseen jokapäiväiseen elämään sinänsä niin kuin on osa tätä tautitaakkaa. Ja sitten tästä diagnostiikasta, niin mitä sitä nyt sitten todetaan, eli tuoreessa tulehduksessa niin muodostuu TB-vasta-aineita, jotka voidaan sitten todeta verikokeella. Ja myös selkeyden esteestä voidaan tutkia vasta-aineet. Kerran sairastu tauti jättää elinikäisen suojan, eli immuniteetin, ja tämä on tietysti tässä rokotuksellakin, tai rokotuksenkin taustalla perustana, eli jos tämän infektion saa, eli jos elimistö tähän virukseen tottuu, tai siis elimistön immuniteetti esittelee tätä virusta immuunipuolustukselle, niin siinä sitten tosiaan tämä suoja muodostuu ja sen pitäisi kestää sitten loppuun asti. Toki se siinä vähän heikkenee, mutta kuitenkin puhutaan, että elikäisestä immuniteetista on kysymys. Sanon, että näitä virustyyppejä on erilaisia ja tosiaan näin se on, mutta tällä hetkellä niin rutiinidiagnostiikassa ei pysty erottelemaan näitä erilaisia tyyppejä. On tämä siperialainen tyyppi, eurooppalainen tyyppi, niin näitä ei vielä pystytä näillä testeillä, joita käytetään rutiinidiagnostiikassa, ne erottelemaan. Mutta on kyllä kehitteillä testejä ja onkin jo alustavia tuloksia siitä, että näitä jatkossa ehkä pystyttäisiin sitten erottelemaan. Ennaltaehkäisystä, niin tietysti tämmöinen ihan maalaisjärjen mukainen pukeutuminen ja sitä kautta suojautuminen puutiaisten puremia kohtaan on tärkeää, eli pitkään vaatetus ja housut päällä, niin siinä tietysti jollain tasolla sitten sitä todennäköisyyttä voi vähentää, että punkki pureman saisi. Sanoin tuossa alussa, että tämä tarttuu aika nopeasti syljestä, niin sen takia tämä punkkisyyni ei auta. Borreliassa se auttaa senkin takia, että se kestää monta tuntia, joka päivän se, että tartunta siirtyy, mutta tässä tapauksessa niin siitä ei ole hyötyä. Ja sitten totta kai tässä ollaan rokoteohjelmayksikön tilaisuudessa, niin tietysti puhutaan myös rokotteesta ja Tuija siitä sitten puhuu enemmän, mutta meillä on tehokas rokote olemassa ja kaikki nämä tyypit kyllä on torjuttavissa samalla rokotteella, että ne on sen verran samanlaisia, identtisiä, kun katsotaan sitä viruksen perimää. Nyt viime kesänä etenkin oli paljon juttua näistä punkeista ja etenkin taikapunkista. Ja se nyt sitten levisi mediassa välillä vähän väärällä tavallakin. Eli puhuttiin tappavasta aivokuumeista, oli lääkettä ja puhuttiin, että tällä hetkellä Suomessa on 20 taikapunkkitapausta ja
Ja näihin mä tässä ajattelin lyhyesti paneutua. Eli mikä tämä nyt oikein on, tämä taikapunkki, ja mikä on Putin ja mikä on siperialainen tyyppi ja niin edelleen. Eli tämä on tämä mediaversio, mutta sitten faktat on tässä. Eli Suomessa siis esiintyy kahta tauteja aiheuttavaa puutiaislajeja. On yleinen puutiainen, tämmöinen Ixodes ricinus, ja sitten on tämä taikapunkki, eli siperian puutiainen. Minä, enkä moni muukaan maallikko pysty erottamaan tätä taikapunkkia yleisesti puutiaisesti. Siinä täytyy olla siihen sitten sopiva koulutus, että pystyy näitä erottelemaan. Mutta tosiaan luonnossa ne elää samalla alueella ja me ei pysty mitenkään sitä näkemään sitten siitä, että mikä punkki on kysymyksessä. Molemmilla lajeilla on samat isäntäeläimet, eli luonnonvaraiset nisäkkäät, lemmikkieläimet, kotieläimet ja ihmiset. On paljon puhuttu kauriista ja peuroista ja muista, jotka saattaisi olla tässä tärkeänä. Näinhän se on, nekin ovat tässä tärkeitä isäntäeläimiä, mutta kun on puhuttu siitä, että ampumalla kaikki peurat ja kauriit, niin päästä seuraan punkkiongelmista, niin siitä nyt ei ole mitään semmoista vahvaa tieteellistä näyttöä, että näin olisi. Eli sitä ei kannata nyt sitten alkaa itsekseen toteuttamaan missään. Sitten tämä tärkeä pointti, että tässä taikapunkissa, kuten myös yleisessä puutiaisessa, voi kummassakin esiintyä kumpaakin virustyyppiä, eli eurooppalaista ja siperialaista virustyyppiä. Eli ei ole niin, että toinen puutiaislaji kantaa vain toista virusta, niin nämä kummatkin kantaa kumpaankin. Tämä on tärkeä muistaa. Ja tässä nyt sitten on meidän tilastoja näistä puutiaistulehduksen ilmaantuvuudesta tai oikeastaan tapausten määristä tässä graafissa vuodesta 1995 lähtien. Eli niin kuin näkyy, niin siellä on nousua. Viime vuosi oli ennätysvuosi, meillä oli melkein 70 tapausta, näin paljon ei koskaan ole ollut. Se menee vähän ylös alas, mutta trendi on selvä ylöspäin. Tässä varmasti on osa semmoista tietoisuuden lisääntymistä, eli kentällä lääkärit osaa epäillä ja osaa sitten myös testata vastaaneilla, mutta se ei kokonaan tätä voi selittää, eli kyllä tässä todellista nousua on ja se, miksi näin tapahtuu, niin varmasti liittyy sitten siihen, että puutiaisten määrä ja puutiaisten aktiivisuus on yksinkertaisesti lisääntynyt. Tämä sama kuvio on Borreliassa toisessa punkkivälittisessä taudissa, ihan samantyyppinen epidemiologia, eli nousua on viime vuosina tai oikeastaan viime vuosikymmenen aikana. Lyhyesti vain Euroopasta, tässä on Euroopan tautikeskuksen tilastoja, eli tätähän esiintyy laajasti Euroopassa, etenkin Keski-Euroopassa on paljon tapauksia, sitten tässä Baltiassa on tapauksia, Ruotsissa myös tietysti siellä saaristossa on paljon riskialueita. Itävallassa on vieläkin, mutta on ollut paljon enemmän, siellä on rokoteohjelmassa, siellä on saatu aika paljon tätä tauti-ilmaantuvuutta sitten vähennettyä. Mutta kuitenkin, että tässä on tätä esiintyy ympäri, etenkin Länsi-Euroopassa tätä tautia. Anteeksi, ja tietysti myös Itä-Euroopassa. Ja mitä sitten tulee näihin meidän seurantamenetelmiin, niin me siis tietysti, niin kun tämä kuuluu tartuntatautirekisteriin, ja me seurataan tätä täällä meidän infektiotautien torjuntayksikössä, ja siellä me tehdään tämmöistä tehostettua seurantaa, eli meidän rekisteriin tulee aina henkilökotikunta, kun hänellä on varmistettu laboratoriossa tämä diagnoosi, mutta se ei aina heijasta sitä tartuntapaikkaa, eli se on vaikea sitten sanoa, että mistä se henkilö on sen saanut. Ja sen takia tämän tartuntapaikkakunnan määrittely varten, niin täällä haastellaan nämä TB-potilaat puhelimitse tai sitten tai tutkitaan heidän potilasasiakirjojaan sen takia, että saadaan jonkinnäköinen indikaatio siitä, että missä se tartuntapaikka olisi sitten ollut. Tässä on muutama kartta tämmöisistä löydöksistä viime vuosilta. Esimerkiksi 2012 ja 2014 voin tässä myös mainita ihan viime vuodenkin tapauksista, koska me ollaan juuri ne tässä käyty läpi. Mutta siinä näkee, että siis saaristossa on tietysti paljon tapauksia, eli siellä on siis tuossa kartassa näkyy mustalla paikkakunnat, mistä on löytynyt virusta puutiaisesta. Tätä työtä Olli Vapalahden porukat tekee Helsingin yliopistosta hyvinkin
aktiivisesti. Ja sitten siinä on nämä tartuntapaikkakunnat, eli mistä me ollaan näitä tapauksia sitten saatu tai mistä niitä on raportoitu. Ja siinä on saaristoalue, on riskialue, että on aina ollut ja on edelleenkin, mutta sitten on muun muassa tuolla pohjoisessa Simon Kemin alueella on tullut viime vuosina tapauksia. Ja sitten Lappeenranta ja Kotkan saaristoalue on semmoista, jotka on viime vuosina noussut esiin. Viime vuoden tapaukset heijastaa hyvin paljon 2014 vuoden kuvaa. Siellä on muutama uusi paikka tullut esiin. Esimerkiksi Ilomantsi ja Porkkala ja siellä oli muutamia muita. Oulu. Mutta nämä on semmoisia alueita, jotka on kuitenkin aika lähellä jo tunnettuja riskialueita. Eli sinänsä ei niin yllättävää, että sieltä näitä löytyy. Mutta kuitenkin näitä on sitten vuosien varrella raportoitu enemmissä määrin useammalta paikkakunnilta. Eli tosiaan eniten tapauksia Manner-Suomesta tällä hetkellä. Ahvenanmaallahan siis rokotetaan ihmisiä, siitä Tuija kertoo vielä lisää, mutta Manner-Suomessahan ei ole siis missään kansallisrokoteohjelmassa rokotetta olemassa. Ja näitä korkean ilmatuvuuden alueita siis viime vuosina on ollut Parainen, siellä jotenkin Nauvo nousee semmoiseksi alueeksi, Lappeenrannan seutu. Tästä tulee mainita Sammonlahti, jostain syystä siellä alueella on paljon viime vuosina ollut tapauksia. Kemi Simoni, kun mainitsin, ja sitten Kotkan saaristo, sieltä Kuutsalo ja Haapasaari on semmoisia paikkoja, jossa tätä tautia paljon esiintyy. Sitten tässä on näistä puutiaisista niin muutama kuva Turun yliopiston yksiköstä. Heillä on menossa tämmöinen puutiaiskeräys, eli he pyytää ihmisiä, on tässä muutaman vuoden aikana pyytäneet ihmisiä lähettämään sinne punkkihavaintoja tai niin kuin itse punkkeja kirjekuorissa, jotta nämä tutkijat saavat paremman kuvan siitä, että missä puutiaisia on ja mitä lajia ne on ja sitten mahdollisesti vielä, että mitä taudinaiheuttajia niistä löytyy. Ja tässä nyt tuo vasemmanpuolinen kartta on puutiaishavainnoista 2014, eli niin kuin näkyy, niin niitä on kyllä joka puolella Suomea, ihan pois lukien pohjoista Lappia. Mutta kuitenkin niitä esiintyy ja siellä näkee rannikkoseutu etenkin on aika punaista, eli sieltä paljon lähetetään. Tuossa on muutama alue, on vähän sitten semmoinen harvempi alue, jossa vähemmän näitä tapauksia tai näitä puutiaisia on sitten ollut. Ja se voi olla, että siellä ei ihan vaan ekologisista syistä ole näitä puutiaisia tai sitten se aktiivisuus lähettää on pienempi, mutta ihan mielenkiintoinen tämä keräily on. Ja jatkuu ihan viime vuodelta nyt saman keräyksen ja näitä nyt sitten analysoi. Ja viime vuodelta tosiaan he etenkin sitten määrittivät tämän taikapunkin esiintymisalueita tarkemmin ja niin kuin tuosta kartasta oikealla puolella näkyy, niin sitäkin esiintyy toki eri paikoissa Suomessa. Eli ehkä se oli semmoinen, ymmärtääkseni semmoinen yllättävä löydös, että tosiaan taikapunkki on kuitenkin ihan laajasti Suomessa tämän yleisen puutiaisen lisäksi. Eli jos taikapunkki tulee jossain vastaan, niin vaikka ette varmasti sitä pysty tunnistamaan, niin ei ole siis kysymys mistään vaarallisesta tappajapunkista kuitenkaan. Tai harvinaisesta semmoisesta. Ja jos tätä nyt sitten vähän tiivistää, niin tätä, mitä tässä nyt on tapahtunut, niin tosiaan tapaustumäärä on kasvanut viime vuosina. Meillä on viime vuonna oli eniten tapauksia kuin ikinä, ja itse asiassa kaksi kuolintapausta myös viime vuonna. Ja siihenkin liittyen niin on arvioitu, että tämä siberialaistyyppinen siis virus olisi sitten vakavampia, että vakavampia infektioita kuin tämä eurooppalaistyyppinen virus. Eli nämä kuolintapauksetkin oli sitten henkilöille, jotka oli nimenomaan saanut tämän siberialaistyyppisen Siberian tyyppi virusinfektion. Mutta siinä on pitää vielä tehdä lisätutkimusta, saadaan siihen semmoinen selvä kuva siitä näistä vakavuuseroista sitten. Mä laitoin tuohon, että ennustemalla on vaikea laatia ja tämä laite on ihan sen takia, että puhutaan nyt ilmastonmuutoksesta ja puhutaan siitä, että miten se vaikuttaa tähän
tähän tulevaisuuteen Suomessa punkkitautien suhteen, niin on tietysti selvää, että kun sää muuttuu, niin nämä puutiaisten tiheyden muutokset ja pidetyn kausi, niin tosiaan osaltaan ainakin vaikuttaa sit siihen tapausmääriin, että kun on pidempi kausi, niin ihmisillä on todennäköisempää altistua puutiaisille, ja tietysti sitten niiden määrän lisääntyessä, niin se entisestään lisää sitä todennäköisyyttä. Mutta se, että mikä on sitten se tulevaisuus, miten ennustetaan määriä ja puutiaisten tiheyttä, niin siinä on kuitenkin niin monta tekijää, että se on hankala sanoa sitten ihan varmuudella, mitä jatkossa tulee tapahtumaan. Mutta kuitenkin näyttää siltä, että kun ilmasto muuttuu, säätilat muuttuu, niin tässä saattaa sitten näiden tapausten määrät sen myötä kasvaa. Mutta haluan vain korostaa, että tässä on aika paljon epävarmuutta ilmassa. Kun sanoin, niin tartuntoja raportoidaan uusilta alueelta ja tautitaakka on sinänsä kasvanut alueellisesti. Eli on tiettyjä tämmöisiä hotspotteja, sanotaan Kotkan saaristossa, etenkin nyt viime aikoina Paraisilla myös Simossa, jossa siis pienellä alueella niin aika moni saa tämän infektion, joka sitten siinä mielessä on niin kuin alueellisesti iso ongelma ja tietysti sitten vaikuttaa näihin rokotussuosituksiinkin. Mutta aina tulee muistaa sitten näissä, kun sanotaan, että uusi alue on tänä vuonna löydetty, niin mikä siinä on sitten se todellinen puoli, että onko se virus tai viruspunkki mukana juuri sinä vuonna sinne alueelle levinnyt, vai onko niin, että se on ollut siellä pidempään, mutta nyt sit niitä löytyy enemmän eri syystä, eli voidaan ehkä seurannassa kiinnittää enemmän huomiota paikallisesti näihin tapauksiin, kun siellä on aikaisempina vuosina niitä ollut, niin se on tietysti yksi vaihtoehto. Mutta tosiaan kuitenkin rokotussuositusta alueellinen arviointi on tärkeää, ja tämänkin takia, ja sitten ihan tämmöisten niin kuin kustannusvaikuttavuustutkimusten tekeminen, niin tulevaisuudessa, kun tilanne muuttuu, niin on hyvä ottaa huomioon. Mulla ei oikeastaan muuta ollut tästä TBn epidemiologiasta nyt sitten tällä erää. Otankin tietysti kysymyksiä sitten myöhemmin.